No, terve taas. Ja nyt tämä viimeinen tämmöinen, mikä oli niistä Enhel-hankinnoista, ei unohdin sen näyttää, on tämmöinen pieni pöytäsaha. Ja tämä hinta oli 45 euroa pyöreästi jäi tälle hintaa, vai 44 euroa. Mutta ihan asiallisen oloinen, koska muuten mä en olisi sitä hommannut. Mulla ei sille nyt suoranaista käyttöä ole. Mutta siinä oli semmoinen, että viime syksynäkin sahasin semmoista pientä rimaa, tai niin kun sahasin laudasta rimoja ja käsisirkkeli, niin viritän ne nyt aina sit pöytää ekana kiinni, ja sitten alat siitä, ja koskaan et saa suoraan, mutta ei mitään, mä purkaan sen tosta paketista ekana, niin nähdään sitä vähän. No sen verran nyt, että nyt en vielä heitä ihan käyttöön, että katon, että jos siinä tulee joku, pistän ainakin sen tuohon maahan, että vaikka suomalainen mies ei näitä lue, enkä luekaan ennen kuin sitten tulee pakko. Niin siinä on se, ja nyt aletaan nostelemaan kamoja ulos. Sieltähän se herkku löytyi kaikkien byllien alta, että nyt sitten otetaan se poistua lootasta ja katsotaan, mitä lootikkoon jää muuta. Ja ihmetellään. Sen verran piti näyttää tuosta, että se oli tuommoisilla tiedoilla, että jos 4/5 kulmaa tai 90 kulmaa sahat, niin 4/5 on paksuus, jos käännät 4/5, niin 2/7 paksu. Tämä riittää mulle. Olisi se kiva, jos se menisi toi 2/4 niin kuin läpitte, mutta tämä riittää, kun laudasta, jos sahaat semmoista soiroa itsellesi, mihin tarvit jotain rakentelet, niin ajaa ihan asiansa. Ei mitään, niin jatketaan, niin mä vähän tutkailen No tämä on vähän tämmöinen palikkatesti oli nyt, että tämä ruuvaussysteemi ei nyt ihan paras mahdollinen ole, mutta tämä tulee tälleen. Tämä työnnetään tuonne kiskoon, niin kuin kiinnittää se työntöavustin siinä niin sanotusti. Ja sitten tämä on niin kuin tarkoitettu, tämä kahva, että sä saat tästä pitää vaikka kiinni laudasta tai mitä sitten sahaatkaan. Ja sitten tällä työntää täältä välistä tai tältä puolen kummalta sitten työntää minkälaista soiroa sahaaleekin. Mutta ei mitään, tuon täytyy kasaa vielä. Siinä mun täytyy vähän tutkailla, että se ei se nyt monimutkainen ole, mutta ihmetellään sitä hetki. Ja sen verran katoin, että kun tämä oli paikallaan, niin tämä osa, mikä tuossa on, se jää kiinni, että sä et saa tätä liikkumaan niin kuin terän lähelle, että saa edes ihan pientä soiroa, niin tämä on käännettävä toiselle puolelle. Tämä oli väärä puoli, se otti kiinni niin kuin tähän. Mutta ei mitään, mä pyöräytän sen ympäri. Joo, nyt se menee lähemmäksi. Nyt se on, jää niin kuin pari senttiä jää tästä terän, niin kuin tavallaan kun tuossa on keskipaikka sille terälle. En tiedä näkyykö, mutta kun mä yritän noin, niin siinä on tää keskipaikka tolle terälle, niin 2 senttiä on niinku tavallaan rainan leveys, ja tää on sitten vaan löysättävä, jos tarvitsisi pienempää, niin löysättävä, otettava toi teräsuoja pois siitä. Mut ei mitään, mä yritän vielä kasaa sitä vähän. No, tossa on toi teräpuoli, että sen takia mä tykkään kyllä tästä, että tässä on niinku suoraan toi terä saatavilla, muutama ruuvi irti, niin pystyy periaatteessa terän vaihtamaan. Ja tuolla on nyt käännetään, tää on niinku kyljeltä, niin täällä on tää säätö, missä on kallistaa, ja toisen puolella on kans lukitussäätö. Ja onhan tää nyt silleen, kun sitä kasas, niin aika hempulat nää, mutta kyllä tää on niinku kummatkin puolet kiristää, ja tosta saa ton, ja sitten ottaa tänne pois, jos tarvii vielä 3 senttiä asti, niin jää tommonen rako, että sillä pystyy 2 sentin soroa niinku ajamaan, ja sitten kokeillaan sitä käyntiä. Pieni hetki, kun mä saan löydän napin tuot jostain. Joo. Ihan tolleen asiasti pyörii, ei mitään suuria kolinoita. Ei tää nyt mikään laatuvehe oo. Sen mä voin nyt ihan suoraan sanoa, että on tää aika tämmönen vähän tekele, mutta kotisirkkelöit siellä varmasti ihan sopiva vekote, ja mullakin on se ajatus, mitä on, niin ei tarvitse mitään laudoista ajella käsisirkkelillä mitään soiroja, niin saat olla ajaa. Sitten jos tarvitsisi enemmän ajaa ja olisi niinku ihan työn puolesta joku tämmöinen, niin sitten mä panostaisin kyllä pikkusen parempaa sirkkeliä. Mutta en usko, että tääkään nyt mitään. Ja sitten kun tuo nyt antaa vähän pyöriä tuossa ekana tyhjänä ennen kuin menee sahaan, ja sahaa nyt alkuun vähän aikaa semmoista vähän siistimmin, ettei vetä sen niinku tavallaan oikein tuolla urakkasyötöllä, niin mä veikkaan, että kestää tämmöisen kotisahaamisen ihan täysiä. Sen verran nyt testataan sitä, että saadaan vähän näkymää tähän
systeemiin. Tää nyt on näin päin, jos mä sahaan, niin vähän vaikeusastetta, että tää tuki, mikä tässä on, niin otetaan nyt siitä sitten. Tässä on mun kiristetty, toi on perkele. Pikkusen. Vähän tää on vempula tällainen, mutta... Ihan silleen kohtuullisesti ainakin tuntuu, että sahaa. Ja sitten jäi tonne, kun mä en huomannut työntää tota palikkaa läpi tuolta noin. Että tällä apuvälineellä, niin se ei jää ton terän väliin, kun se on reunaa vasten. Ihan kohtuu siisti sahausjälki, ei mitään. Nyt vetästään sitten, otetaan tää vempula pois siitä ja nyt kokeillaan sit sahaa tota soiro siitä yksi. Noin. Kyllä se sahaa. Ei revi. Ja nyt kun ei millään hurjalla syötöllä vedä, niin siitä tuli niinku tommonen neliskanttinen käikäle. Ja kun katsoo tota sahausjälkeä, niin tota suht suoraa sahaa. Ei mitään. Ei tää nyt varmaan laadukkain ole, mutta jos mä nyt tarvin tämmöstä soiroa pari metrin pätkää tai parin metrin pätkää, niin ennemmin mä tällä sahaan kuin käsisirkkelillä. Että sen verran arvostan kumminkin helppoutta. Siitä kaikille, että kyllä se toimiva kotivekotin on. Onko sitten, miten pitkäikäinen, sitä en tiedä, mutta kyllä tämä nyt täällä meikäläisen pikkunikkaroineissa menee ihan täysin. Mutta siinä kaikille ja jatketaan taas. Moikka!